Mutta se pojan kanssa mulla on ongelmia. Mutta se pojan kanssa, mulla on sen kanssa ongelmia. Musta vaan tuntuu, että siitä on tullut heikko. Yksi asia, mikä tekee mun pojasta heikon, on siis se, että mun poika käy esikouluun. Ja mä tiedän, nyt tähän korona-aikaan varmaan kaikki on sitä mieltä, että voi olla, että ette edes muista, minkälaista oli. Mutta esikoulu on semmoinen paikka, tai päiväkoti ylipäätään. Kun sä viet sun lapsen sinne, niin siellä on lista taudeista, mitä siellä liikkuu. Silti me viedään joka ikinä aamu lapset sinne, me ollaan siellä, että onnea matkaa, rakas. Muista pestä kädet, Jouko. Siellä on täitä. Voiko joku sanoa mulle, miksi meillä on Suomessa vielä täitä? Vuosi on 2020, miksi meillä on vittu täitä vielä? Jumalat, Afrikassakaan ei ole enää täitä. Kohta ne järjestää meille hyvän tekeväisyyskeräyksiä. Lahjoittamalla 1 euron yksi suomalainen täilapsi saa täishampoota kokonaiseksi viikoksi. Vielä 50 senttiä, niin hän saa myöskin täikamman. Miksi meillä on vielä täitä? Miettikää nyt, kattokaa sitä vieressä olevaa ihmistä, jonka kanssa te katsotte tätä. Kattokaa häntä. Niin, kattokaa. Jompikumpi teistä, tai kumpi vaan, voi mennä tänään lääkäriin ja sanoa lääkärille, hei, mä oon vankina väärässä vartalossa. Mä oon aina kokenut olevani niin kuin eri sukupuolta kuin mitä mun vartalo on. Ja se lääkäri voi sillä hetkellä määrätä teille semmoisen korjausleikkausprosessin, jonka jälkeen te voitte jumalauta korjata teidän sukupuolen. Mutta me ei päästä täistä eroon. Miksi ei päästä täistä eroon? Mä en ymmärrä sitä. Ja toinen juttu, mitä näin maahanmuuttajana mä en voi ymmärtää, on mikä on vatsatauti. Mikä se on? Sitä, meillä ei ollut vatsatauti ennen. Mä en saa sitä, mutta mun lapset saa sitä. Sen takia mä pelkään, että ne on heikkoja. Vatsatauti. Joka tapauksessa. Mun poika käy päiväkodissa. Ja sitten toinen juttu on siis se, että se on tosi laiha. Mä oon tällainen 120-kiloinen mörskälle. Tiettikö? Niin kattokaa nyt mua. Mä en ole mikään pikkukokoinen kaveri. Siis mulla on sellainen 6-vuotias poika, joka on niin laiha, että sillä ei pysy housut jalassa. Sillä ei pysy housut jalassa. Se on niin laiha. Ja sitten toinen juttu, mikä sillä on siis se, että viime aikoina sillä on ollut vähän ongelmia sen kanssa, että se on yrittänyt niin kuin löytää itsensä. Kuka hän on? Hän tuli mulle yksi päivä, se oli se, että isi, mikä on suomalainen? Mä katson häntä, mä sanoin, että rakas, mä asutaan Hakunilassa. Tämä on viimeinen paikka, missä sä löydät vastauksen siihen. Sitten se oli se, että isi, mikä on suomalainen, mikä on ulkomaalainen? Mä sanoin, mistä helvetistä mä tiedän? Kysy sun äidin, se on semmoisen kanssa naimisiin. Sillä ei pysy housut jalassa. Sillä on identiteettikriisi meneillään. Mikä on siis muuten ihan kiva, paitsi että sillä on pieni ongelmia, tiettikö? Kun on semmoinen poika, joka ei ole itsestään niin kuin kovinkaan täysin varma itsestään, ja sitten se on pippelipaljana, ja sitä paitsi ei. Jätkät, meille pitää sanoa tarpeeksi ajoissa, että ottakaa se, laittakaa se vehje pois. Jos siellä kotona nyt on semmoinen tyyppi, joka ei kuulu sitä tarpeeksi, se laittakaa se vehje pois. Se ei ole hyvän näköinen. Naiset ei ymmärrä tätä, koska teidän juttu on koko ajan söpö. Kuka tahansa teistä voi tulla tänään tänne lavalle, tuossa paljaana, ja me ollaan siellä, mielenkiintoinen asuvalinta sulla tänään. Melko kehopositiivinen sanoisin. Mutta pippeli ei ole sama asia. Se ei ole. Ja tämä on se syy, minkä takia naiset voi viedä oman aviopuolisonsa katsomaan vaginamonologeja. Mutta kuinka moni nainen on valmis menemään katsomaan kyrpäpakinoita? Kertokaa mulle. Kuinka moni? Ei kovinkaan moni, koska me tiedetään, että jokaisen vaginan taustalla on kaunis tarina. Siellä on kärsimystä. Mutta mikä teidän esinahan alla on? Ei vittu mitään. Ei ainakaan kärsimystä. Tai no riippuu, milloin te olette viimeksi pessyt sen. Täysin erilainen maailma meidän. Mun pojalle pysy housut jalassa. Se on identiteettikriisi meneillään. Mutta kuten mä sanoin, meillä on elämässämme ukki. Ukki on mahtava tyyppi. Ukki on ottanut nyt tehtäväkseen opettaa mun pojalle se, mikä on suomalaista. Ja se on hienoa, koska he viettää mun pojan kanssa yhä enemmän aikaa. Ei nyt tietenkään viime aikoina, kun korona on ollut, mutta ennen tätä he vietti paljon aikaa yhdessä. Ukki saattoi ottaa mun pojan, viedä hänet keskelle metsää, opettaa häntä veistämään niin kuin puukon kanssa asioita. Opettamaan hänelle semmoisia asioita, mitä, tietenkö, kalastamaan. Semmoisia asioita, mitä mä en ole ikinä päässyt tekemään. Ja se on ollut hienoa nähdä. Mutta ukki on samaan aikaan, hän on vähän taistolaishenkinen. Ja viime aikoina hänestä on tullut yhä enemmän isänmaallisempi. Mä en tiedä, johtuuko se minusta vai mistä, mutta hänestä on tullut. Ja ukki opettaa mun pojalle sitten semmoisia niinku isänmaallisia lauluja, mikä on mahtavaa. Ainoa ongelma siinä on vaan se, että aina kun mä menen kotiin, niin sit siellä saattaa olla tietenkin semmoinen puolinaku poika, joka vetää ihan täpöinä tälleen vaan, siniristilippumme! Sitten mä katon häntä, mä oon se, että rauhoitu nuori Halla-aho.
Olkoon Laura Huhtasaari kanssasi. Voimistukoon sisäinen teuvo hakkaraisesi. Se vetää ihan täysin niitä. Se on tosi makeet muuten, mitä mä sanoin. Mutta se toinen asia, mikä tekee, kolmas asia oikeastaan, mikä tekee mun pojasta heikon, tai mä koen, että se tekee siitä heikon, on joukkojen urheilulaji. Joukkojen urheilulaji mun mielestä ylipäätään tekee meidän yhteiskunnasta heikon. Meidän pitää mennä takaisin semmoiseen aikaan, jolloin meillä ei ollut tällaista samanlaista ajatusta. Ja nyt ennen kuin mä jatkan tätä, mä haluan sanoa yhden asian. Ja se asia on se, mun mielestä jokaisella lapsella pitäisi olla oikeus harrastaa mitä tahansa hän haluaa tässä maailmassa. Kukaan ei saisi sanoa sille lapselle, että sinä et saa tehdä sitä. Mutta meidän vanhempien vastuulla on se, että siinä vaiheessa, kun me huomataan, että se helvetin kakara pilaa kaikkien muiden joukkuetovereidensa pelit, ottaa se vitu napero pois sieltä. Kenen hyvä idea on ollut se, että kaikki saa pelata? Miksi kaikki saa pelaa? Siinä ei ole mitään järkeä, että kaikki saa pelaa. Mä tiedän, moni teistä on siinä, että mitä ihmettä toi tarkoittaa, kuunnelkaa loppuun oikeasti. Ennen koronavirusta mun pojan ensimmäinen fudisturnaus. Miettikää nyt. Ensimmäinen fudisturnaus marraskuussa. Me hävittiin joka ikinen peli. Tiedättekö te miksi? Koska kaikki sai pelata. Kaikki sai pelata. Ja meikäinen seisoo tietenkin siinä sivurajalla, huusin vaan sille valmentajalle, että helvetti, tee jotain. Sanoisin, että mä en voi tehdä yhtään mitään. Totta kai sä voit. Vittu, vaihda sieltä, tiimiläisiä pois. Mä en voi tehdä sitä, koska niille tulee paha mieli siitä. Mulle tulee paha mieli. Mitä sä haluat, että mä teen? Vittu, en minä saatana tiedä, tee jotain. Niiden pitää oppia pelaamaan yhdessä. Niiden pitää oppia voittamaan, saatana. Mikä vittu ongelma tässä on, kaikki pitää pelata? Sinä et vielä, kato, jos mä otan jonkun pois sieltä, niille tulee paha mieli siitä. Mulle tulee paha mieli, saatana! Me ollaan hävitty joka ikinen peli tässä, mä oon seissyt 6 tuntia räntäsateessa, tee jotain. Mitä sä ehdotat, että mä teen? No laita edes tää afrikkalainen poika sinne. Mistä sä tiedät, että se osaa pelata? Se on ainoa, jolla on pallo ja sillä ei ole täitä, kato sitä! No mitä sä ehdotat, että mä teen? Ota mun poika sentään pois sieltä, se on se syy, miksi me hävitään. Väärä maali! Ei kun laita housut jalkaan! Miksi sä laulat maamme laulua? Siinä ei ole mitään järkeä, että kaikki saa pelata. Miettikää nyt, luuletteko oikeasti, että huuhkaat on siellä, missä ne on päässyt ensimmäistä kertaa EM-lopputurnaukseen sen takia, koska kaikki pääsee pelaamaan? Ei tietenkään ole. Se johtuu siitä, että siellä on se yksi Teemu Pukki ja loput jengit näyttää meikäläisen jumalauta. Vai luuletteko oikeasti, että Leijonat on voittanut 3 kertaa lätkässä MM-mestaruuden sen takia, koska kaikki pääsee pelaamaan? Ei tietenkään johdu siitä. Se johtuu siitä, että siellä on se yksi mörkö, joka tekee ne vitun maalit, ja sitten siellä on helvetisti tyyppejä, jotka ainoastaan teippaa mörkön mailaa, saatana! Luuletteko se teippaaja tyyppi on siellä silleen, että voisiko mäkin nyt päästä jäälle, kun on finaali? Ei tietenkään. Me katsotaan sitä, me ollaan siellä, että vedän housut takaisin jalkaan, tässä on täishampoota, ole hyvä. Nyt voit laulaa maamme laulu, me ollaan just voitettu MM-lätkämestaruus. Miksi meistä on tullut tää? Koska joukkourheilulajit on tehnyt meistä tällaisen, joka ikinä saa pelata. Ja se näkyy joka puolella. Kattokaa nyt, miten heikkoja meidän yhteiskunnasta on tullut. Kattokaa nyt meitä. Mistä lähtien meistä on tullut se yhteiskunta, joka pelkää kävellä pimeässä ulkona ilman heijastimia, jumalauta? Mitä meille tapahtui? Ei tarvitse montaa vuotta mennä taaksepäin ennen kuin heijastimista. Ne oli hengenvaarallisia, jos sä olit satana rintamalla, jos oli heijastin. Ja nyt me ollaan semmoisessa tilanteessa, missä meillä on vittu tyyppejä, jotka tulee aamulla töihin sille, minä tulin tänne juosten. Miksi? Siellä menee bussejakin. Mulle tuli parempi mieli. Miksi sulla on vilkkuva pipo päässä? Tää on kyllä Ali uusin heijastin. Ja nyt mä oikeasti, nyt kun mä puhun heijastimista, mä puhun mistä yhdestä tai kahdesta. Mä puhun just tästä satana heijastiaktivisteista. Kyllä niitä löytyy teidänkin lähestyn. Niitä tyyppejä, joilla on vittu sukista lähtien yksi saatana heijastava pinta. Joita tiedätte niitä? Tulee joka aamu silleen, tänään mä juoksin 19 kilsaa tällä mun uudella heijastavalla pipolla. Miksi sulla on se heijastin? Koska siellä on Ali pimeätä ja mua ei näy. No se johtuu siitä, että kukaan ei halua nähdä sun vitun rumaa naama. Ali, sä et nyt ymmärrä oikeesti. Mitä jos mä jään auton alle? Älä kävele auton eteen! Mitä helvettiin se heijastin siinä auttaa? Vai onks joku teistä ikinä ei ollut auto alle ollut silleen, että no onneksi mulla oli heijastin pään ympärillä? Ei se vittu auta siinä. Mä tiedän, moni teistä miettii sillä tavalla, Ali, miksi sä oot niinku suutut jostain heijastimista. No joo, mä suutun näistä heijastimista sen takia, koska nämä vitu ihmiset on just niitä tyyppejä, jotka tulee myöskin toimistolle sen jälkeen, kun tää korona-aika ohi. Ja tulee joku aamu sinne teidänkin toimistolle on silleen, että musta tuntuu, että meidän toimitilassa on sisäilmaongelma. Ja kukaan ei saa sanoa silleen, että ei, kun ongelma on vittu sinä.
Lähde pois täältä.